Hei ja tervetuloa tänne Ruotsin suomalaisittain kanavalle. Mä oon Kati. Me ajateltiin nyt lähteä Coopiin melko varmasti hakeen jäätelyä. Mä ajateltiin tehdä semmonen video, jossa me testataan tämän vuoden uutuusjäätelöitä. Ja mä oon yrittänyt googlata ja katsoa, että mitä jäätelöitä ne on, jotka on uusia tällä vuodella Suomessa ja Ruotsissa, ja osa niistä on samat molemmassa maassa ainakin. Että lähdetäänpä kauppaan hakemaan jäätelyä. Paistaa aurinko. On, mitä se oli, 21 astetta suunnilleen lämmintä. Niin, sanahan löydetäänkö me niitä uutuusjäätelöitä. Siinä oli muutama, joka näytti oikein hyvälle. Nyt aika lämmin. Saa nähdä, kerkeekö ne jäätelöt sulla ennen kuin päästään kotiin. Heilu Ruotsin lippu, tai ei se vissiin heilu niin paljon. Tuli hiki. Me pantiin tämän jäätelöt vähäksi aikaa nyt pakasteeseen, että ne, jos ne kerkes pikkusen sulla, niin ennen kuin ruvetaan maistelemaan niitä. Ui, kauhea, tuli kyllä lämmin. No niin, nyt me ruvetaan maistelemaan niitä jäätelöitä. Ja me aloitetaan tämmöisellä Star Chaser. Star Chaser. Ja me ollaan laitettu tähän 3 pientä lautasta, kun tässä on nuorin poika ja tyttö kanssa. Niin me otetaan aina yksi ja siitä leikataan palasia, että saa kaikki maistella. Eli tämä on tämmönen. Oliko tämä Magnum Star Chaser? Eli tämän näköinen. Eli tämä on siis Magnum Double Star Chaser. Tämmönen chocolate caramel popcorn flavor. Tämmönen. Eli tässä paketissa on 3? Joo, 3 tämmöistä jäätelöä. 3 magnumia. Me pantiin 1-3 osaa. Niin mä leikkasin palaset tytölle ja nuorimmalle pojalle. No niin. Hyvä, se muistuttaa jotakin, mä en hoksaa mitään, mutta hyvä. Tässä on jonkinlainen semmonen popcorn-maku. Tämä on hyvä. Mä annan tälle 4/5. Nuorin poika antaa 4/5. Tyttö antaa 1/5. Eli Magnum Double
Star Chaser. No niin, otetaanpa seuraava. Ja se on tämmönen Dime Minttu. Tässä on 6 tämmöstä mini tuuttia. Minttujäätelyä, daimpaloja. Maistellaan. On tämmösiä minituutteja. Maistellaanpa tätä. Mä leikkaan muille palaset nyt. Tytölle pala ja leikataan pojalle. Vähän hankala leikata, mutta no, siinä on pieni palanen. No niin. Ja maistellaan tätä Dime Minttu jäätelyä. Tämähän oli hirveän hyvä. Mä tykkään minttujäätelöstä. Mä annan tälle, nuorin poika tuolta näyttää 4/5, tyttö 2/5, mä annan 5/5. Musta tämä oli hirveän hyvää. Niin, nyt kokeillaan tämmöstä. Tämä on Magnum Raspberry Swirl. Vegaaninen. Aukastaanpa tämä. Tämmönen. Tässä on, mitä tässä lukee? Kasviperäistä vadelmajäätelyä, vadelmakastikkeella ja suklaakuorutetta. No niin, aukastaanpa tämän. Juon vettä aina näitä jäätelöiden välillä, että tuntee paremmin sitten seuraavan jäätelön mavun. Tämä näyttää vähän tummemmalta suklaalta. Tämmönen tikku. Jaha, mä leikkaan noille pienet palaset. On se hyvä näköistä vadelmajäätelyä. No niin, maistellaanpas. Siellä on sisällä vissiin jonkinlaista vaniljakastiketta, eikö sinä lukenut niin? Tässä tämä maistuu vähän niin kuin tummalle suklaalle. Se on tummempaa tuo suklaa. Nuorin poika antaa 1/5. Ei ollut hyvä. Entä tyttö? 3/5. 2/5 tyttö antaa tälle. Ja ei tainnut olla minun oikean makuun, niin
Mä annan 2/5 tälle. No niin, seuraavaksi otetaan tämmönen. Tämä on Magnum Double Sun Lover. White chocolate, valkoista suklaata, mangoa ja kookosta. Tämä kuulostaa hyvälle. Missä se lukee? Se lukee niin pienellä tekstillä. Minä oikein näe tuolta. Kookoksen ja mango pahun hedelmämakuista. Jäätelyä, mango pahun kastiketta, valkosuklaata ja kookoshiutaleita. Oli vaikea. Oli niin pieni teksti. Maistellaanpas tuolta. Tällainen. Nyt tippuu. Tämmönen on se hyvä näköinen ainakin. Mä leikkaan palaset noille. Siinä yksi. Tää on sisästä tommonen. No, jotakin sitä kastiketta. No niin. Mä paastan pakasteeseen nämä. En mä kokonaan syö näitä, että paan pakasteessa, niin sieltä voi. Kyllä ne säilyy siellä. Siellä on jotain kastiketta tällä sisällä. Hyvä. Mm-hmm. Tämä oli hirveän hyvä. 5/5. Nuorin poika 4/5. Tyttö 1/5. 0. 0 se tuolta näyttää nyt. Tyttö antoi 0/5. No niin, ja sitten seuraavaksi on tämmönen Kingis Raspberry Licorice Vattu Lakrista. Ja tätä on vain yksi, että tämä ei ollut missään laatikossa, niin kuin nuo toiset oli. Mähän tykkään lakristasta. Ja lakrista ja vattuhan varmaan passaa hyvin yhteen. Näkee, että se vähän kerkesi sulla tuossa, kun me käveltiin, tai puoli juostiin melkein. Yritettiin nopeasti päästä kotiin kuitenkin. Eli tämä. Mä leikkaan palaset taas noille. Siinä on yksi. Siellä on sisässäkin vissiin lakristaa. Mitä tässä lukee sitä? Lukeeko täällä mitään? S-T-K. Eikö täällä luekaan suomeksi? Täällä ei lue suomeksi. Lukee ruotsiksi ja tanskaksi. Kermajäätelö. Vattumakuunen ja suolalakrista kuori ja suolalakrista täyte. Jotakin semmoista. Vähän meni pimeäksi.
Ootapa, tyttö sanoi sitä. Poika antaa 7/5, vai? Mitä sä annat? 2.5. Nuori poika antaa 2.5/5. 2/5. 2/5, niinkö? 2/5. 2.5. 2.5/5. Okei. Okay. Ja tyttö tykkää tästä niin paljon, että se halusi lisää. Mitä tyttö antaa tälle? No niin, nyt mä en kyllä ymmärrä. Nyt näkyy 5 sormia yhdessä kädessä ja 3 toisessa. No se tykkäs ainakin. 3.5. 3.5. 3.5. 4. 4 tyttö antaa 4/5. Ne näyttää niinku sormia tuolla, niin mä... Niin tyttö halus, kun tätä meillä on vain yksi, niin tyttö haluaa syö loput. Mä pampakasteen sen tämän, niin se saa syö loput sitten. Ja mä annoin tuolle 4/5 tuolle lakrista jäätelölle, että se oli hyvää kans. Ja tässä on viimeinen jäätelö, jonka me kokkeillaan. Tämä on Twister... Mikä tämä on? Jonkinlainen Twister. Mitäs tässä on? Mä oon ollut kuitenkin sour and sweet, eli mikä sour, syr, mikä se on suomeksi? En mä tiedä. Sitruuna, mehujäätä, omena, mehujäätä ja mustikka, omena, mehujäätä. No niin, kokeillaanpas. Mitäs tämä on? Aha, sehän on jännän näköinen. Tämä on mehujäätä siis. Tämmönen. Katsotaanpa, saanko mä tästä leikattua palasia. Oi. No niin, siinä on yhdelle. Sitten tätäkin on vaan yksi. Sillä, siinä on seuraavalle. Hyvä. On tosiaan syr. Mä en tiedä mikä se on. Niin kuin tuo sitruuna. Mm. 3/5 mä annan tälle. Tyttö antaa 1/5. Entäs nuorin poika? 2/5. Hmm? No niin, nyt me ollaan laskettu nämä pisteet. Mä kirjoitin ylös tällä paperille, että mitä me annettiin. Ja näistä 6 jäätelöstä voittaja sai 11 pistettä. Ja se oli Dime Mint. Se voitti. Dime Mintu. Se sai 11 pistettä. Ja toiseksi tuli se Kingis Raspberry Licorice, se mikä oli vattu ja lakrista. Se sai 10.5 pistettä. Ja kolmanneksi, no tässä on 2, jotka tuli kolmannelle tilalle, jotka sai 9 pistettä. Se oli Magnum Double Star Chaser ja Double Sun Lover. Ja jos me jokainen valittiin se, mistä me tykättiin eniten, niin otapa, nuorin poika tykkäsi eniten Dime Mintu jäätelöstä. Tyttö tykkäsi eniten sitä vattulakrista, se Kingis Raspberry Licorice jäätelöstä. Ja minä tykkäsin eniten sitä Magnum Double Sun Lover, missä oli sitä valkoista suklaata ja kookosta. Että se oli minusta paras. Ja joo.
Että tämmönen. Tällä me tykättiin näistä tämän vuoden 2023 uutuus jäätelöistä. Nyt me lähdetään kattoon karnevaaleja. Tästä pätkästä mä otin originaalimusiikin pois ja panin eri musiikkia päälle. Tulee lämmin. Nyt me ollaan menossa kotia päin. Mä en tiedä miltä suunnalta mä pian tätä. Se oli aika lyhyt tänä vuonna se kulukue. Noin, täällä tuli varjopaikka. Niin se oli lyhyt tänä vuonna se kulukue. Paljon lyhyempi mitä se ruukaa olla. Oli mukava katsoa. Mä lopetan tämän videon tähän. Kiitos oikein paljon kun katsoit ja nähdään taas toisella kerralla. Hei hei!